Eli nämä menee sinne takaisin ja näiden paikka vaan pitää mittaa aika tarkkaan sieltä. Aha, ai ei muka sada tänään. Sataa tota noin, tästä lähtien rupee satamaan. Joo, aita totta. Joo. Pidätkö sieltä? Kyllä. Laske vaan alas. Tuohan on ihan helvetin kätevä nyt toi. Siis teikki. Joo. Sitten tää lähtee irti ja tää eri kuin pinta. Joo. Mut pysyy kuin kautta. Just. Mahtavaa. Nyt se meni aika nätisti. Joo, eli siellä iso terä vaatii näköjään vähemmän. Vähemmän, kiitoksia. Joo. Ihan helvetin kovaa se on kyllä, kiitos. On. Oikeesti. Ja lähtee ihan hullun nätisti kyllä. Joo. Eiku, jätetäänkö tää? Laittaa tohon noin. Näitä samoja voi käyttää. Mä en ole käyttänyt ikinä, mutta kokeillaan. No siis kyllähän toinen näytti siltä, että todellakin voi käyttää. Pysyy siinä. Vai vettä. Siksi mä... Ah, siis niin kuin toi pysyy tossa. Joo. Joo. Vai ottaaks toi? Ihan sama. Mitä aika kaksi osaa. Tälle ei mitään merkitystä. Tää on vaan... Niin joo joo, totta. Niin mitä kaksi osaa? Kaksi leikkausta. Niin, kyllä. Nää on muuten eri mittaiset leikkaukset, nämä. Joo, nää on pidemmät nyt tossa, eikö se ole? On. Joo. Joo. Terkuus. Ei tehdä. Mä just katon, että kumpi pää. Siis tää kelpaa mulle. Tää on ihan hyvä. Ei tarvitse tehdä uutta. Täällä on joku mitannut rajusti väärin. Ai joo, onks se liian pitkä? Noin pitkä. Mä en ole lyhentänyt sitä ollenkaan. Meneekö tää nyt sitten tänne? Tää onkin muuten mielenkiintoinen, mitä sitä saa sinne puhutettua. Se taisi olla näin. Sä et ole lyhentänyt tätä. Nääkö on liian pitkiä? Niin kun mä mittasin vaan leveydet. Niin, niin se oli. Lyhennykset jäi tekemättä. Niin kun tää on 844. Tämähän on 90. Noniin. On toikin ehkä vähän kesäterässä. Joo. Haisee aika paljon. Tämä terä ihan loppu. Tämäkin terä ihan loppu. Eli nyt me tarvitsemme tähän 1056. Mm.
pyhä loppu. No, hän on valmis. Ja toi on valmis. Sitten se olisi varmaan sen. Vai haluatko pitää tauon? Eikö, jatketaan vaan. Okei. Okay. Mä voin katsoa taukoa olla ihan mitä mä haluan. Ei tänne sisäpuolelle ole jäänyt siitä kynästä mitään jälkeä. Joo. Ei ylä- eikä alapuolen juttu. Mikäköhän helvetti on? Eikö sä nyt? Ei, vittu, kun sehän on toisella puolella tietenkin. Vittu, vaan mullahan on automaattinen ajatus, että tää on sisäpuoli. Kato, kun tässä on tää. Mutta eihän tää ole sisäpuoli, kun tää on ulkopuoli. Ah. Niin, on siellä jäljit. Sä oot muuten ihan oikeassa siinä, että toi on fiksuja tähän noin päin. Tonne joo. Päälle, kyllä. Niin on. Jäi se silti liian alas. Se palikka, minkä mä laitoin tänne. Aa, okei. Okay, no, mutta se menee sitten, kun kiinnittää noita asioita paikoille. Joo. Anna se pitkä, tämän. Pitää toi ruuva kiinni. Tää tuli just oikein mittaiseksi. Tässä on huulosta sen verran. Täydellistä. Hähä, tää oli jäti liian iso. Mitä mä oon mitannut väärin? Miten niin on? Onko se liian iso? Onko tää tässä tuot tähän? Sähän lyhätit tän vaan toiselta puolelta. Joo, ja mulla on joku väärä mitta. Mulla on väärä mitta nyt selkeästi, joo. Mä katsoin sitä korkeusmittaa. Enkä levää. Yes. Vai tuolla ylhäällä vai tehdäänkö toi luukku? Tai tehdäänkö? Vittu. Mä häiritsee, kun mä en tee mitään ja sä teet kaiken. Ja sit mä puhun monikossa. Me. Mut siis toi luukku. Vai luodaan tässä luukku, eli silloin me tarvitaan siihen se luukun reikä. Joo. Että on identtinen sen nuo reunat. Sen sisäkotelon kanssa. Sitä ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin hioa vähän kulmia. Selvä, okei. Tämä on
Se on siinä. Sitten me laitetaan... Laitan kipeitaan. Saattaa itse asentaa, kun sä olet kuitenkin varmaan pari kertaa vielä purkaa. Kyllä. Mä tiedän, miten ne asennetaan, niin se onkin pitää tietää. Kyllä. Eli teidän vessan leveys ei muuttu, mutta syvyys muuttuu jonkin. Joo. Kyllä. Tämä on ollut niin kuin 19, mitä tämä on ollut? 19,2 tai 19,3 asuneliö tai jotain sellaista. Niin se pieneni nyt dramaattisesti. Niin voi olla nyt joku 19,27. Se on otettu huomioon, kato tätä asiaa millään tavalla. Ei. Eli meillä on tässä kaksi vaihtoehtoa. Me laajennetaan noita, jos me voidaan. Ei me voida. Katoppa. Eikö se ruuvi on aika tarkka kesken siinä? Joo, ja sitten sama juttu täällä. Joo. Tää saa lyhentää. Ai lyhentää? Niin. Niin ja siirtää toi sitten niin kuin oikeaan kohtaan. Sitten me mallataan se, niin kun nämä reijät kohille ja sitten lyhennetään tämä, mitä täytyy. No se on just näin. No se on vähän lyhyempi kuin toi. Hyvä. Se on jes. Pysyykö vai tarvitsetko apua? Pysyy. Mä tässä päivänä eräänä tein vähän viimeistelytöitä tuon asennusviikonlopun jälkeen. Tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että tuo takaseinä jaettiin kahteen osaan, jotta tuon takaseinän pystyy nostamaan tuosta ylös. Kiinnitin sen tuota kaapin sisältä muutamalla pultilla ja sitten tein takaseinään myöskin kiinnityksen tuohon tähän sivuseinään siellä takana olevaan tukipuuhun. Kaasuputken veto meneillään. Kaasuputkelle porataan läpivientiä vessaan. Ilmanottoputken läpiviennin teko meneillään. Tässä näkyy hyvin lattian rakenne. Ja tässä näkyy oikein hyvin katon rakenne.